Moi! Tää on aloitusvlogi, eli tää on mun eka video, missä mä näkyn tässä. Ja no tänne, tai siis ekaksi mä kerron mun nimen. Ja mun nimi on Faisa. Ja mä täytän kohta 13. Ja mä en tiedä mitä tänne tulee, mutta siis mä laitan, tai siis kuvaan vissiin huhtikuussa maiden, kun saan sen silleen paremman kameran kuin tän. Sitten joo, eli tänne tulee maiden sille smoothie haasteen. Sitten älkää laittako tuohon kommentteihin mitään kananmunan kysymyshaasteet, koska mä en tykkää, että mun vähän tai laittaa jotain kanan juttuja. Sitten tänne tulee myös mukaan jossain vaiheessa ahlam. Sitten mä en ole varma tuleeko yksi toinen, mutta en kerro sen nimeä, koska en ole varma. Mutta tänne tulee ahlam mukaan, tekee joskus mukaan yhden haasteen vai miten onkaan. Niin. Siis muistakaa tilata sitä kanavaa sitten ja tykkää laittakaa se dislike tai mitä onkaan. Sitten laittakaa tuohon kommentteihin se, että mitkä videot mä voisin tehdä tai tehdä, miten ne. Moikka!